josta menis myös sauna. Kais tuulauteilla, ryikoitteraan on saunapäivä. Mitä? Anteeksi saunatonttu, en sauno enää. No niin, saunatonttu veti tukan pois rangaistukseksi. Tollain mua on peloteltu pienempänä, että käy jos menee saunaan vääränä päivänä, kun siis meillä on sanapäivä keskiviikkoisin ja lauantaisin, ja kun mä erotin pienempänä tyyliin maanantaina, niin mua alettiin pelottelemaan tollain.